Mitä? Sä voit etsiä on sinun, mutta oikea on minun ja loput on minun. Ei se noin mennyt. Kyllä se meni ja sun noin. Voi Joo. Joo. Ei, Otapa penkki siitä ja istu. Joo. Hyvä idea, eikö oo? Ei Jonnelle ei näytä. Eikö se niitä kauas Ei oo suosikkilijoita. Niin mikä? Me mietit tämän YouTubessa huomenna tämän video. Todellakin. Tämän YouTubessa. Kaikki nauraa minulle. Mitä? Mitä? Tiedätkö minä nimenä tämä? Mitä? Mitä? Tiedätkö minä nimenä tämä meni? En tiedä, mutta Janne on minun ystäväni. Joo, teini. Ei ole, minä en ole mikään vitun teini. Se alkaa sille, että teini. Jonne on minun. Tuppa kiinni. Mitä? Janne on minun, mutta... Jasu nyt, vittu se puhelin kiinni. Ei vittu, huomenna YouTubessa hyvä video. Jasu vittu turpa kiinni. Jursi! Ei vittu. Huomenna YouTubessa hyvä video. Annan. Mä kuvasin kokonaan tuo mitä toi pöydällä. Minua. No niin, nyt on. Kiitos.